Ei hän halveksinut heikkoa eikä karttanut kurjaa, ei kääntänyt pois kasvojaan, vaan kuuli, kun huusin. Psalmi 22, jae 25. Kun Jeesus kuoli, moni menetti sekä ystävänsä että suuntansa tässä maailmassa. Jeesus oli opettanut uuden tavan elää rohkeasti ja toisia rakastaen. Nyt siltä putosi pohja. Itsekkäät ihmiset voittivat. Kaikki oli lopussa. Vai oliko? Seuraavan kertomuksen aikana toteutamme yhteisen tarinahieronnan. Se ei ole varsinaista hierontaa, vaan kerronnan elävöittämistä käsien kosketusten avulla. Se tehdään joko toisen henkilön selkään tai omaan kämmeneen ja käsivarteen. Voitte seistä tai istahtaa. Vaihtoehtoja hieronnalle on 3. 1. Jakaudutte pareiksi, jolloin toinen hieroo ensin toista. Puolivälissä kertomusta kehotamme teitä vaihtamaan osia. Hierottava voi sulkea silmänsä. 2. Menette piiriin ja käännytte siinä niin, että jokainen hieroo edellään piirissä olevan selkää. 3. Voitte kukin tehdä hieronnan itsellenne. Sulje silmät ja hiero kuulemaasi kertomusta toisen kätesi sormilla, toisen kätesi kämmenelle ja käsivarrelle. Kertomusta voi hieroa monin eri tavoin. Voit painella sormenpäillä tai kämmenillä, rytmiä ja paikkaa vaihdellen. Voit silittää tai piirtää sormen kärjellä. Keksi omat tapasi. Useimmista ihmisistä tuntuu hyvältä, että otteet ovat napakat, jolloin ne tuntee kunnolla. Varmistakaa, että kaikki kuulevat kertomuksen. Sitten mennään. Nauttikaa. Sapatti on juuri päättynyt. Jeesuksen ystävä Maria Magdalena kävelee aamuhämärässä kohti Jeesuksen hautaa. Haudalla hän pysähtyy äkisti. Luolamaisen haudan suulle vieretettiin suuren suuri kivi, kun Jeesuksen ruumis vietiin hautaan. Kivi oli pyöreä ja painava. Nyt se on poissa. Marian sydän alkaa pamppailla. Pam, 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 pam. Lönnit kiihtyvät ja kiihtyvät. Maria kääntyy ja lähtee juoksemaan. Hän juoksee nopeammin ja nopeammin. Pieni pajuvarponen kartelee hitaasti hänen päällään ja sivuillaan. Maria saapuu talolle, jonne tietää Jeesuksen oppilaiden kokoontuneen. Hän koputtaa oven monta kertaa. Pietari avaa sen. Herra on viety haudasta, emme tiedä minne. Maria huudahtaa ja lyhistyy istumaan. Jalat painavat kuin lyijy. Pietari ja eräs toinen Jeesuksen oppilas lähtevät Marian sanat kuultuaan välittömästi kohti hautaa. Toinen oppilaista juoksee Pietaria nopeammin. Hän kiitää kuin gaselli. Viuh, viuh, viuh. Ja saapuu pian haudan suuaukolle. Sisällä ovat liinat, joihin Jeesuksen ruumis käärittiin. Ruumista ei näy missään. Suuaukolle ilmestyy myös pieni pajuvarpunen, joka hyppii kevyesti hennoilla jaloillaan ja laulaa hiljaa. Pietarin saavuttua haudalle miehet astuvat hautaluolan sisään. He katselevat Jeesuksen käärinliinoja ees ja taas, ees ja taas. Joukosta puuttuu liina, jonka peitti Jeesuksen päätä. Varpunen hypähtää käärinliinojen päälle ja nokkii niitä kevyesti. Miesten sisällä alkaa väreillä. Elääkö Jeesus? Miehet hiipivät ulos luolasta. Varpunen suhahtaa heidän ohitseen. He lähtevät takaisin muiden Jeesuksen oppilaiden luokse. Mikäli olette tehneet tarinahierontaa pareittain, nyt on hyvä aika vaihtaa osia. Thank you.
Maria Magdalena palaa hitaasti Jeesuksen haudalle. Jotain kauheaa on tapahtunut. Ehkä ruumis on raahattu pois. Marian sydän tuntuu painavalta ja lyö hitaasti. Maria pysähtyy haudan suulle ja itkee. Kyyneleet valuvat poskia pitkin. Niitä tulee lisää ja lisää. Pajuvarpunen hypähtelee hänen ympärillään kuin lohduttaen. Maria kurkistaa hautaan ja säpsähtää. Kaksi enkeliä istuu siinä, missä Jeesuksen ruumis aiemmin oli. He katsovat Mariaa. Marian sisältä alkaa levitä lämpö. Se aivan kuin silittää hänen kaikkia jäseniään. Miksi itket? Enkelit kysyvät. He nousevat ja liikkuvat hitaasti Mariaa kohti. Herrani on viety pois, enkä tiedä minne. Maria vastaa tuntien, että joku seisoo hänen takanaan haudan ulkopuolella. Maria kääntyy nopeasti. Miksi itket? Ketä etsit? Kysyy mies, jonka täytyy olla puutarhuri. Miehen suu on taipunut ystävälliseen hymyyn ja silmät tuikkivat. Oletko vienyt Jeesuksen? Minne? Minä haen hänet. Maria melkein huutaa. Hänen sydämensä hypähtää. Ehkä koko kummallinen juttu selviää. Silloin mies sanoo hänen nimensä. Maria. Varpunen lehahtaa lentoon. Marian päässä pyörii. Sinäkö Jeesus? Hän kysyy astuen pari askelta Jeesusta kohti. Mutta Jeesus pyytää, että Maria rientäisi heti kertomaan kaikille Jeesuksen ystäville, että hän elää. Maria pysähtyy. Jeesus on oikeassa. Muiden on kuultava, että hänet herätettiin kuolleista. Maria heilauttaa kättään ja lähtee juoksuun. Lintu syöksyy aina välillä ohitse. Vauhti kiihtyy ja kiihtyy ja kiihtyy, kunnes edessä on tuttu talo. Maria heittäytyy ovea vasten, takoo sitä molemmin käsin. Jeesus elää, se on totta, hän huutaa. Kaikki nauravat ja hyppivät ja pyörivät ja taputtavat käsiään ja tanssivat. Jeesus elää. Tarinahieronta päättyy tähän. Mutta kuunnelkaa vielä hetki. Tämä on tärkeää. Ehkä mietit, mitä tekemistä Jeesuksen kuolemalla ja ylösnousemuksella on sinun kanssasi. Ne kertovat, että Jumala on pahuutta ja kuolemaa suurempi. Hyvä voittaa lopulta, vaikka me sitä vielä näkisi. Pahuutta ja itsekkyyttä on helppo huomata maailman asioissa ja toisissa ihmisissä, mutta sitä on meissäkin. Jotkut Jeesuksen ystävistä tuottivat hänelle pettymyksen itsekkyydellään. Mekin toimimme välillä vain itseämme ajatellen. Jeesus antoi anteeksi sekä ystävilleen että niille, jotka aiheuttivat hänen kuolemansa. Kukaan ei ole liian paha tai vääränlainen hänelle. Et sinäkään. Saat anteeksi. Olet rakastettu. Miksi tiedämme Jeesuksesta tänään? Koska hänen ystävänsä kertoivat hänestä muillekin niin kertomuksin kuin kohtelemalla toisia ystävällisesti ja antamalla anteeksi. Aivan kuten Jeesus teki. Jokainen voi olla elävä todiste Jumalan rakkaudesta. Palluksemme päättyy, mutta jatkakaa 2000 vuotta sitten syntynyttä riemua tekemällä vielä jotain erityisen kivaa yhdessä. Ehkä lähellä on leikkipuisto, kiva kahvila tai kaunis paikka, jossa istua ja jutella. Nauttikaa toisistanne ja muista Jumalan lahjoittamista riemullisista asioista. Matka jatkuu. Siunatkoon taivaan Isä tiemme ja sen pientareet, ojatkin, jos niissä käytävä on. Siunatkoon leikit,
jutut ja hömpöttelyn, ja olkoon vierellä, kun mieli on paha tai sydäntä kivistää. Muistuttakoon, että hänelle voi kyllä kaiken kertoa, sellaisenkin, mille ei ole sanoja. Voi vain sisällään huokaista, auta Jeesus, auta minua.